Tervetuloa tänne Keravan kirjallisuusiltaan. Meillä on vieraana Miki Liukkonen ja monessa mielessä järkelemäinen teos, elämä, esipuhe. Ei pelkästään keston, vaan sen sisällön runsauden ja moninaisuuden puolesta. Miki Liukkonen, aloitetaan kielestä ensin, koska Minua mietityttää, että millä tavalla tähän kirjaan valikoituu se kielirekisteri, mitä käytät? Ää, ensinnäkin, siis ei liity kysymykseen varsinaisesti, mutta pakko sanoa, että on hienoa, että tää on ihmisiä paikalla, koska mä olin ihan valmistautunut siihen, että olisi sitäkin absurdi tilanne, että on tyhjä sali ja mä puhun vaan kameralle yksin täällä, mutta hyvä, että on tota henkittäviä olentoja paikalla. Ei tunnu niin oudolta, mutta siis se kieli valikoitu tuohon ihan... No mä en varsinaisesti valitse sitä tietoisesti mitenkään, kun mä alan kirjoittaa jotakin, niin mä, se kieli muuttuu sen aiheen mukana. Että tossa on paljon erilaisia hahmoja, ja mä pyrin muuttamaan sitä kieltä aina sen hahmon ö, sisäisen maailman mukaan. Että jos joku ihminen on vaikka surullinen, niin silloin mä käytän lyhyempää kieltä ja semmoista, niin kuin, vähän semmoista kankeaa ja ontuvaa ja semmoista hidasta. Mutta jos joku on raivoissaan tai niin vauhkoon tullut, niin silloin mä jätän pilkut ja pisteet pois ja kaikki menee yhteen pötköön. Ja silleen, että se muut, mä vähän kielirekisteriä koko ajan tosi paljon. Ja tietenkin siis pyrin kirjoittamaan aina niin hyvin kuin mahdollista. Että se, niin kuin se, mitä on hyvä lause, niin se tietenkin ihan riippuu ihmisestä, mutta mulla on semmoinen tietty Mut. musiikaalinen tapa kirjoittaa, että mä haluan, että mun kieli soi ja se virtaa hyvin ja se on mahdollisimman kaunista. Eh, mutta mietitkö myös sillä tavalla rakenteellisesti, että siellä on kielellisesti, äänellisesti erilaisia ihmisiä. Mietitkö ensin näin vai syntyivätkö ne siinä kirjoittamisen myötä? Äh, ne no, syntyy yleensä siinä kirjoittamisen myötä. Ja, ja nyt kun sä kysyt multa noita kysymyksiä, niin mä, mun pitää vähän palata taaksepäin siihen itse kirjoitusprosessiin, kun mä kirjoitan to, kirjoitin tota kirjaa ja sitten sitä on sen verran aikaa nyt, että mä en muista tarkalleen, miten kaikki tapahtui. Mutta tota, äh, Ky kyllä, mä, mä, mullahan siis, mä en koskaan pidä samaa kielirekisteriä yllä koko ajan, että se muuttuu, niin kuin mä sanoin jo aikaisemmin, oikeastaan. Entäs aikarakenne, pohditko sitä ensin vai syntyykö sekin siinä kirjoittaessa? Tarkoitatko, se sitä, että tässä muuttuu aina? Eri vuodet on eri tässä, vu jo. No mä tiesin, että mä haluan aloittaa tämän nykypäivästä ja mennä taaksepäin ajassa, koska semmoinen kiehtoo mua, että tavallaan, Nykyajan tapahtumat selittyy sillä monesti, mitä on tapahtunut menneisyydessä. Samalla tavalla kuin se, että miksi me ollaan tällaisia ihmisiä, kun me ollaan nyt, niin siihen on tiettyjä syitä, niin kuin mitä on lapsuudessa tapahtunut tai mitä on lapsena ko kokenut ja nuorena kokenut, niin ne tapahtumat vaikuttavat meihin sitten nykyäänkin edelleen. Joten, Mä menin niin kuin sen takia taaksepäin myös ajassa, että nykyisyys saisi selityksen, miksi se on sellainen kuin se on. Joo, kun sen lukee tuon kirjan, niin huomaa, että tosiaan siinä mennään tavallaan niin kuin ei takaumana sinne menneeseen aikaan, mutta mennään tavallaan niin kuin nurin päin siihen, mistä, mistä kaikki tavallaan alkoi. Mutta ää, mä kuulin sinulta, että sä oot lukenut James Joycein Odysseuksen moneen moneen kertaan. Mikä siinä on kiehtovinta? Niin 15 kertaa nyt yhteensä. Uh, mikä se on, kiel... on paksu kuin mikä. Niin, no se... No tuo on paksumpi. Mutta siis tuota, se on siis... <laughs> Joisen kieli on ihan älyttömän hienoa. Mulle on kirjailijana se on tärkeää, että kieli toimii. Ja se on niin kuin... ja Joyce kirjoittaa tosi hienosti, se vaihtelee tyyliä. Siinä se kirjahan sisältää niin kuin semmoista sanomalehtityyliä, ja sitten niin katuslangia, sitten ihan runollista kieltä, sitten semmoista parodiaa, semmoista niin romanttisista nove kirjoista ja se on niin kielellinen runsauden sarvi ja aina kun musta tuntuu, että mä oon nyt vähän ruosteessa ja mä en niin kuin, nyt ei niin onnistu kirjoittaminen, niin mä luen muutaman sivun Joyce'n Odysseusta ja sitten lähtee tässä samantia aina. Et se on ikuinen inspiraation lähde. Ja myös semmoinen kirja, jota juuri kukaan mun tuttu ei jaksanut koskaan lukea. Mä jotenkin se kaikki aina vähän sinne sivuun 209 kohdalle suurin piirtein. No mäkin olen lukenut sen kolmeen kertaan, mutta tuota, ää, siinä on esimerkiksi sillä tavalla, että kun siellä, oisko nyt Leonid Bloom kävelee kadulla, niin hän poimii sieltä mainoksista tiettyä kieltä, niin et varmaan pane pahaksesi sitä, että puhutaan nyt Soissin odossuoksesta, koska tässä on samanlaista, että jos tässä otetaan jokin päähenkilö, joku päähenkilö, niin kaikki se mitä hän havainnoi, kaiken sen sä oot tänne sisältänyt, sisällyttänyt tänne kirjaan. Et, et se ei ole vaan niin tarinallisjuonellinen kertomus siitä, mitä jollekin tapahtuu. Tässä on juoni kyllä, mutta sä kirjaat ylös kaikki havainnot, lähes kaikki havainnot, mitä päivän aikana tapahtuu tai vuosien kuluessa. Mm, Joo, se on totta. Kun Tänäkin syksynä on muutaman kirjan kautta käyty aika paljon keskustelua siitä, että mikä on niin kuin tarinavetoinen romaani ja pitääkö romaanilla olla tarinavetoinen. Jukka Viikilän Finlandia-palkinnon jälkeenkin käytiin sitä keskustelua. Niin, ää, millä mielellä sä oot sitä seurannut, kun, kun tavallaan asetetaan vastakkain kokeileva, kielellisesti kokeileva kirja ja sitten tarinallinen juonikirja, niin on kai niitä kirjoja paljon enemmänkin? Se on, enkä en, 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 mä totta keskustelua seurannut, ei se on mun mielestä kauhean mielenkiintoinen. Tai on sitä nyt muitakin asioita, mistä voi puhua, <lusti> mutta, mut siis esimerkiksi tuossa kirjassa on, tuossa juoni, se on myös kokeileva. Siinä on vähän kaikenlaista, voi, ei se ole niinku joko tai, Et kirjassa voi olla moni. Et totta kai tuossa on silleen, kun tuo vaikuttaa, niin tuo on niin paksu, ihmiset katsoo tätä, että ei jumala, että mä jaksa ikinä lukea tätä. Mulla on kolme lasta, mulla on muutakin tekemistä, kuin lukea tätä helvetin paksua kirjaa niin tota, sitten se voi niinku pelästyttää sillä tavalla, mutta sitten siinä on kuitenkin niinku, ö, kirjaa voi lukea myös sillä tavalla, että, että sä tavallaan annat sen vaan aiheuttaa susta tuntemuksia ja sitä ei ole pakko ymmärtää, koska se ymmärtäminen voi joskus olla jopa tiellä, jos sä väkisin niin yrität ymmärtää jotakin asioita. Sä, sun pitää vain antautua sille kielelle ja muulle. Ja sitten jossain vaiheessa sinä avautuu, että tässähän on itse asiassa ihan selkeä juoni, se sel selviää jossain sivun 300 paikkeilla suurin piirtein, mutta tota, sitten kun jaksaa siitä tarpoa eteenpäin, niin tota, se kiihtyy vaan koko ajan. Ja silleen, että tohän, niin kuin, öö, kauhean paksut, pitkät kirjat ei ole kaupallisesti kauhean seksikkäitä tällä hetkellä kyllä, että ihmisillä ei ole kauheasti aikaa ja lukeminen on muuttunut niin paljon nykyään hektisemmäksi. ja on suositaan lyhyempiä kirjoja ja ihmisille aikaa ja keskittymiskyky on kaikilla niin kuin sam samalla tasolla kuin jollain kultakalalla ja muutenkin, niin sitten se... Tommonen on niinku kaupallinen itsemurha aika lailla, mutta mulla on ihan sama, koska mulla on sen verran nimeä, niin että mun kirja joka tapauksessa, vaikka mä kirjoittaisin kuinka paksu kirja. Eh, mutta tässä onkin tavallaan tämän kirjan toinen juju, että, että tällaisena aikana, jona, jona ihminen tekee koko ajan ö, erilaisia asioita päällekkäin, on netissä ja lukee vaikka samaan kanssa sanomalehteen, televisioon auki ja näin, niin tällainen kirja tarjoaa rauhallisen hetken siihen, että kun keskittyy vaan tähän kirjaan ja lukee vaan sitä ja sulkee muun pois, niin se on sen niin kun, aare, että ei tarvitse olla missään muualla kuin tämän kirjan lumoissa. Ja mä ainakin tempauduin lukemaan tätä silleen, että silloin ei some ollut auki eikä mikään muu, vaan mä keskityin tähän, täysin tähän kirjaan. Ja se oli mulle aika lailla niin kun, rauhoittava hetki. Tosin kyllä siinä pikkasen aikaakin meni. Tuota, ää, kun Mä vertasin sulle tätä Joycea ja hänen tekstikirjoaan siihen, että ei, ei tarvitse ymmärtää aina sitä siis ajatuksen ja rationaalisen järjen kautta, niin mä vertasin sitä tavallaan niin kuin veteen, että, että sun kieli on kuin soljuvaa vettä minulle ja Joycein samalla tavalla. Ja tota, se, sitä on mukava seurata ja se virkistää, niin eihän vettäkään kannata ruveta niinku miettimään ja ymmärtämään, että miten sen saa kahlehdittua jollakin, mu jollakin muovi- Sen täytyy virrata vapaasti ja samoin kielen täytyy virrata vapaasti. Niin, ö, sen takia niin tuota, täl tällaiselle kirjalle ei saa asettaa minkäänlaisia ö, rakenteellisia rajoituksia vai kuinka? Joo, ei. Ja mä en ole koskaan ollut kiinnostunut <coughs>, mistä rake, niin rakenteellisuuksista, että mä rakennan kirjan tietoisesti tällä ja tällä tavalla. Mm -hmm. tota, mä, on, siis, mä aika vapaasti siinä mielessä kyllä. Ja mä on samaa mieltä, että ei sitä vettä nyt tarvitse kahlita mihinkään, että sen, mä pidän siitä, että tuossakin kieli virtaa hyvin ja ja tota, mä, mä, en, mä en ole niitä kirjailijoita, jotka kirjoittaa ja sinä lukee sitä tekstiä ääneen ja katsoo, että miten se soi. Mun pitäisi ehkä tehdä sitä enemmän, koska mä oon, sitten kun mä oon joutunut jossain tilaisuuksessa lukemaan tuota tekstiä ääneen, niin mä huomaan, että ei saatana, että mä en käytä pisteitä juuri ollenkaan. Että mulla on loppuhappi, niin loppu happi, kun mä yritän lukea, että lauset on niin helkutin pitkiä. Että mulla oli esimerkiksi tuon kirjan julkkarit ja mun piti lukea sieltä yksi kohta tuosta kirjasta, niin mulla on kesti puoli tuntia lukea se kohta kun se ei vaan loppunut. Ja mä olin silleen, että ei hitto, mun pitää alkaa lukemaan tää ääne näitä mun tekstejä, koska tää on niinku astmaatikon paineääne, jos sitä yrittää niinku ääneen lukea. Että onneksi, onneksi mulla ei astmaa tai mitään muuta hengitysongelmaa, mutta silti tuossa on välillä semmoisia lauseita, että, että, ne pitää lukea mieluummin mielessään kuin ääneen, että, että, ne toimis, ei saa mitään hengenahdistusta hyperventilaation niin, sä sanoit, että se koko pitkä kappale, siinä oli omanlainen rytminsä, sen vuoksi se oli pakko sun lukea loppuun saakka. Mä otan pienen lukunäytteen itse miellyin ja yhteen kohtaan tai monenkin kohtaan, mutta tämä kohta mun mielestä kuvaa sitä kielen kauneutta ja runollisuutta, mitä sä käytät. Ulkona ilta laveraa maisemaa tumman sinisin ja havun vihrein vedoin iltapäivän hiipuvan jälkivälkkeen päälle. Peittää sen hitaasti alleen ja samalla äänet ympärillä vaimenevat ja tuuli muuttuu miettelijäksi kuin vanha väsynyt muinaisjumala, joka iän myötä on alkanut unohdella asioita ja käyttää aikansa mieluiten haahuilemalla metsän pimennossa vaihtaa muutaman sanan sammaleen peittämien kivien kanssa, jotka mutisevat niinpä niin. Siis tää, pitkin tämän kirjan lukemista niin törmää tällaisista, ei törmää, mutta pääsee nauttimaan tällaisista, mitkä tuntuu todella niin kun, mieltä ravitsevilta kielellisesti. Ja tota, äh, täällä on lisäkin esimerkkejä, katsotaan miten paljon mä niitä ehdi lukea, mutta mennään mikin, äh, joihinkin näihin henkilöihin. Voitko vähän aukasta näitä päähenkilöitä, joita on tässäkin aika monta. Eeli, Torksvist, Henry Classic, Samuel ja niin päin pois. Niin tuota, kerro vähän, mistä nämä hahmot tuli sun mieleen. Miten ne ryhtyi syntymään? Mm. Mä en tiedä oikein, miten tuohon voisi vastata silleen, että mä en että se olisi jotenkin selkeä. Mä, ö, mistä nyt mun ideat tulee? Yleensä minulle niin siis tulee kaikki ideat vaan tyhjästä aika lailla. Että, siis mä ö, halusin kirjoittaa arkkitehtuurista jotakin. Se oli mun yksi lähtökohta. Sitten mä halusin kirjoittaa jotakin todella tylsää myös. Ja sitten mä yritin, mutta epäonnistuin siinä, koska tuosta kirjasta tuli hirveän kiinnostava. Ja tota, ö, sitten Tavallaan, kun oli eri aiheita, oli arkkitehtuuri, sitten mulla oli ö, niin internet ja elämä ja ta taidemaalaus ja sininen väri ja ka kaikki eri aiheita, niin sitten mä tarvin jokaiselle aiheelle jonkin, joka niin esi on tavallaan kuvastaa sitä aihetta ja on siitä niin kiinnostunut tai jotenkin niin ruumiillistaa sen aiheen, ö, jos tästä saa mitään selkoa, niin tota, sitten ne alkoi syntymään sitä kautta ne hahmot ja tota, mä en silleen, olen joitakin mun kirjailijatuttujen kanssa luke, siis keskustellut, että miten he kehittelee hahmoja, niin joillakin on tapana siis niin ensin keksiä nimi, sitten keksiä, niin mikä nyt horoskooppi mikä pituus, mikä silmien väri, minkälaiset vaatteet, ja ne tekee tämmöisiä, niin kuin, tämmöisiä niin kuin, lu, ö, mikä tämän, luonnoksia niin hahmoista. Mulla on ikinä tapana tuommoista, ne syntyy siinä kirjoitushetkellä koko ajan, että että mä kirjoitan vaan, että sillä on musta tukka. Ja sitten mä tavallaan yllätän, että Aa, sillä näkee on musta tukka, okei. No se vaan niin kuin tuli sinne nyt sinne yhtäkkiä ja nyt sillä on musta tukka, sovitaan niin. Ja mä en sille mieti sen enempää sitä koskaan. Ja, ää, ei se, nyt, se, se, se on vain yksi tapa muiden joukossa kehitellä hahmoja. Että kyllä ne on ihan niin yhtä eläväisiä niin kuin, kun suunnitelmallisesti toteutetut hahmot myös. Että ne on tosi niin kuin inhimillisiä ja syviä nuo hahmot, vaikka itse sanonkin. Kerro muutamalla sanalla Henrik Klassikin äidistä, lastenkirjailijasta. <tuh> se äiti on Silvia Klassik-niminen hahmo, joka kirjoittaa tämmöisiä lastenkirjoja, jotka on niin aika traumatisoivia. Niissä niin käsitellään kunnallispolitiikkaa ja viinan trokaamista ja psykoosia ja masennusta ja sukupuolitauteja ja muuta ne kirjat alkaa, sen, kun sen avioliitto alkaa muuttua yhä synkemmäksi, niin ne kirjat alkaa myös muuttua koko ajan synkemmäksi. aluksi sitä siis kirjailijana, kirjailijana, ylistetään, mutta lopulta ne arvostelut alkaa muuttua semmoisiksi. Tässä kirjassa on siis luettelo sen tuotannosta ja myös minkälaisia arvosteluita hän on saanut. Niin tota, ne arvostelut alkaa muuttua semmoiseksi, että Silvia Klassikin uusin teos on yhtä miellyttävä kuin AIDS tai jotain tämmöistä. Että ne niin alkaminen tohoon ja sitten silloin siis tämmöiset päähenkilöt Johnny Mitten ja Ville Valle, <laughs> jotka seikkailevat niissä kirjoissa ja ö, ne muuttuu ihan hirveäksi ne kirjat lopulta. Ja. Sitten tämä Silvia Classic alkaa myös sitten sijaistoimintona elää tämmöistä kaksoiselämää, että hän alkaa harrastukseksi käymään asuntonäyttelyissä ja kun siellä yleensä asuntonäyttelyissä kirjoitetaan se hakulomake, niin se keksi aina itselleen jonkun uuden identiteetin, että olen niinku vaikka asunnon tuhoamisesta kiinnostunut hyttisiivoja ja, ja keksii niin nimiä ja sitten elää tämmöistä, niin keksii itselleen uusia identiteettejä niin paetakseen omaa epäonni, epäonnista avioliittoaan. Ja se oli yksi mun lempihahmoista ja mä aloitin on kirjan kirjoittamisen siis siitä kohtauksesta, mistä Silvia Classic valmistaa hilloa. Ja mä kirjoitin sitä hillon valmistuskohtaisesti 30 sivua Ehkä Se on niin se tuli aivan älyttömän pitkään. Mä lähetin se mun kustannustoimittajalle, että onko tässä mitään järkeä. Että 30 sivua valmistaa hilloa, ja kukaan, kukaan lukea tämmöistä tekstiä. Tämä on ihan älyttömän tylsä. Siellä tuli vastaus, että tämä on aivan helkutin hauska, ja tämä on parasta, mitä sä oot tehnyt koskaan. Ja sitten okei, okay, no mä jatkan. jatkan sitä, mutta mä voin kirjoittaa koko kirjaa hillon valmistuksesta. Ja sitten, sitten mä keksin että se on lastenkirjailija, ja nämä tuli nämä hahmot. Ja musta oli kiva kirjoittaa semmoisia loruja, semmoisia tavallaan kirsikunnassa LSD-tyyppisiä juttuja, ne oli, että ne on menee ihan yli näistä tällaisista esimerkkeistä saatte mielikuvan siitä, että tämä on myös humoristinen ja hauska kirja, jota ei ole kyllä esille paljon tuotu. Mun mielestä mä, muistan, kun mä luin, luin mun mielestä humoristinen, mä hykertelin välillä oikein. Ja tämähän poiki tämä tuota lastenkirja kirjoittelu sulle sitten jatkotyö, josta saamme nauttia sitten ensi vuoden puolella vai mitä? Joo, mutta mä haluaisin paljon... Ei, no ei, puhuta siitä Joo. Tuota, sitten sä kuljetat osan näistä henkilöistä sellaiseen ihmeelliseen viiniläiseen opistoon. Tämä opisto voisi olla mun mielestä myös sellainen, että se sopisi kirjailijan ohjen nuoraksi, jos ajatellaan, että sen opiston päämääränä on, että ne oppilaat oppii rajoittamaan mahdollisimman paljon. Kirjoitat, näin ollen meidän tehtävänämme on tarjota oppilaillemme rajoitettu kuva todellisuudesta, riisua todellisuus liian monesta vaihtoehdosta, jotta edes jonkinlainen kokonaiskuva on mahdollista muodostaa. Sitten sulla on nämä eri vaihtoehdot, vaihtoehto ykkösvaihe, vaihtoehtojen karsiminen, kakkosvaihe, VVK, vaihtoehtojen vaihtoehtoinen karsiminen, keskivaihe, KVHP, karsittujen vaihtoehtojen hetkellinen palauttaminen, sitten mennään vaihtoehtojen karsiminen, vaihe kaksi ja niin edespäin. Ja sitten lopussa on lopullinen kiteyttäminen. Niin tämähän on kirjailijan ohje, miten kirjoittaa kirja, vai? No joo, mutta mä en sitäkaan hyvin noudata, koska mä en karsinut karsinuttaa kirjaa yhtään. No Täällä on sitä karsittu se pidempi, jos voi kuvitella. Mutta sitten tuota, siinä tuli se este, että en silläkään painokoneesta ei mene enää läpi tietyn paksuinen kirja. Tästä on siis kaksi versiota. tätä taitaa olla se... Pidenne, tai se kirjailijan Outhors Cut, ja tämä on sitten se normiversio, ja tämä cut on niin silleen, että tuon kahden sivun päässä niin siitä maksimipituudesta, mitä kirja voi olla, että se olisi ollut kolme sivua tai jotain, niin se painokone olisi mennyt hajalle, ja yhtään kirjaa olisi voitu painaa enää Suomessa vähän aikaa, mutta tota, joo. Niin tässä on 1036 sivua tässä. Niin siinä lyhyessä versiossa, Lukijaystävällisessä versiossa. Ja sitten tuossa pidemmässä versiossa on 1100 jotain, 26 tai jotain semmoista. Mennään tähän identiteettiin, koska mä miellän tästä kirjasta hyvin olennaiseksi sen, että sä pohdit, mikä on ihmisen minuus ja mikä on identiteetti, mitä kaikkea siihen sisältyy, niin sä kirjoitat, että ei ole enää selkeää, mitään selkeää minä, ei mitään yksityistä elämää, näin minä ajattelen. Ja tuota, sitten tämä jatkuu, tämäkin on pitkähkö lainaus, mutta mä otan osan täältä lopusta. Elämä siirtyy jonnekin bittiavaruuteen. Tämä materiaalinen elämämme on pelkkä esipuhe sille ikuiselle elämälle, joka meitä odottaa tuolla jossain nollien ja ykkösten kohisevassa taivaassa. Tässä on sun kirjas nime, nimi mukana, ja tämä on jossain määrin oleellinen kohta tota sun kirjas. Joo, mutta mikä on siis kysymys? Niin, että jos puhutaan ihmisen identiteetistä, mietitään sitä, niin mikä se oikein on? Onko, se, onko tämä kirja kartoitus siitä, miten laajalle minuus on mennyt? Se ei olekaan tässä kehon sisällä oleva tai pään sisällä oleva, vaan se on tuolla bitti avaruudessa. Joo, no siis tuossa on oikeastaan se oleellinen juttu, jos multa kysytään, että mistä tämä kirja kertoo tai mitä mä yritän tällä kirjalla tehdä, tai miksi tämä on kirjoitettu, miksi tämä helkutin pitkä, miksi sulla on noin pitkiä lauseita, miksi sä seisot siinä, niin tota Mä vastasin, että tämä kirja on pyrkimys selvittää, että mitä on olla minä, mitä se tarkoittaa, koska mä oon havahtunut itse siihen, että mä en välttämättä aina tiedä, että mitkä on tosiasiassa mun ajatuksia tai mitkä on, mun, mitkä on minua, koska niihin on voinut vaikuttaa esimerkiksi toisten ihmisten mielipiteet vaikka omasta itsestä tai toisten ihmisten sanomiset tai kasvatus tai niin oma niin historia, tapahtumat historiassa, että mitkä tavalla on niitä oikeita niin minuuden kappaleita. Ja sitten nyt kun me eletään tätä sosiaalisen median aikaa ja ihmiset tavallaan luo itsestään tietynlaista kuvaa sosiaalisessa mediassa, sanotaan vaikka, että jossa Instagramissa tai Facebookissa yleensä jaetaan aina elämän huippuhetket, sillä on kuvia jostain aurinkorannasta ja, ja kuvia jostain ja kultaista nouteesta ja kuvia jostain hitoon ja kaikkia tuommoista. Mutta sitten on myös niitä ääripäitä, että on nyt muotia ottaa sellaisia kuvia, että katsokaa kuinka kauhealta mä näytän ilman meikkejä ja kuinka rumaa ja hirveä mä on. Ja sitten tavallaan sitten ylistetään, että kuinka rehellinen sä oot ja kuinka mahtavan autenttinen sä oot just tuommoisena, kun sä oot ihan ihanaa ja, ihana ja blä blä. Siten, tavallaan koko ajan luodaan jonkinlaista kuvaa. Ja meillä on tuo toinen minä tuolla somessa. Ja sitten, sitten mulla on vielä se, että kun mä oon esimerkiksi vaikka lehessä ja mä luen itsestä kirjoitetun lehtiutuun, niin se aina vaikuttaa jotakin toiselta henkilöltä, kun se on kuitenkin se journalistin näkemys minusta. Mä aina niin mietin, että en mä ole tommonen yhtään. Mitä helvettiä. Mä, mä san, että nuo on periaatteessa mun sanoja, mutta kun tossa ei näe sitä, että millä äänensävyillä mä ne sanon tai muuta, niin tuo niin vaikuttaa ihan siltä, että mä oon ihan täysi kusipää, kun jotain haastelua. Että se, niin mä, mä aloin miettimään niin kuin, tuota minuuden ongelmaa ja aloin sitten sitä tohon kirjaan purkamaan ja aika monesta eri kulmasta käsittelemään. siinä on tosi, tosi filosofinen tuo kirja, mutta siinä on myös ö, paljon niin kuin, ihan psykologisia ö, niin kuin, tämmösiä, täh, näkökulmia ja sitten jälkistruktuaalistisia ja siinä on paljon kaikkea. Vaikka mä nyt heittelen tällaisia käsitteitä ja teemoja, niin se ei silti tarkoita, että se olisi tieteellisesti kuiva tutkimus, vaan tuohan on tosi humoristinen. Ja se huumori yleensä unohdetaan mun kohdalla, mikä on aika jännä. Varmaan johtuu siitä, että kun mulla on aina mustat vaatteet, niin ihmistä ajattelee, että tuo varmaan kirjoittaa synkkiä kirjoja, mutta oikeasti mä oon tosi hulluta. <lain> <lain> Joo. Tuota, tässä on aika paljon tätä identiteetin pohdiskelua. Ja jos ajatellaan, ajatellaan sitä, että tämä kirja ajottuu tuonne 2000-luvun alkupuolelle, niin siinähän tämä tapahtui tämä murros, että ihmiset alkoi käyttää sosiaalista mediaa enemmän ja enemmän ja sitä omaa minuutta alkoi olla ripoteltuna sinne ja tänne aina enemmän ja enemmän. Siinä mielessä taisi olla just olennaista, että sä ajotit sen tuohon 2000-luvun alkupuolelle. Joo, ja sitten kun mä oon luojan kiitos kasvanut aikana ennen kuin oli internettiä ja ennen kuin oli tietokone tai muuta, että, että, että niin lapsuus oli aika lailla sitä, että niin pyörittiin jossain mutalammikossa koko ajan. Ja ny nykyään, niin kun, nykyään, lapset on jossain iPadilla ja te tekee ties mitä. Ja niin lapset, mä, siis mä, en ymmärrä nykyään yhtään, mitä lapset selittää. Niin mulle tuli vasta joku kahdeksanvuotias tyttö sanomaan, että, että hei, että mä oon demiseksuaali. Ja mä olin, että mitä helvettiä mikä se siis on? <laughs> tuossa iässä sun pitäisi niinku pyöriä tuolla hiekassa eikä puhua mistään demiseksuaalisuudessa. Se on jotenkin ihan käsittämätöntä. mitä täällä tapahtuu? ne elää niin eri maailmassa, että mä en yhtään niinku ymmärrä näin, mitä tapahtuu. mä tunnen itseni nyt tosi vanhaksi tällä hetkellä, kun mä valitoin tästä nykynuorisosta. Mutta siis, se on jotenkin Tuossa just mennään taaksepäin siihen aikaan, kun tuo netti alkoi vasta tulemaan ja alkoi syntymään, niin sitten siihen ei varsinaisesti kiinnitä huomiota, mutta, mutta siinä niin kuin, tavallaan alkaa olla jo silleen, että tämä päähenkilön isä esimerkiksi on huolissaan siitä, että minkälainen nykynuorisosta tulee nyt, kun on kaiken maailman Playstationit ja internetit ja muut. Ja tota, sitten päättää tämän lapsensa lähettää tuohon viiniläiseen opistoon, jossa sitten näitä nuoria vieroitetaan kaikesta digitaalisesta... Kaikista laitteista ja monimutkaista ajatusmalleista ja kaikista identiteettikriiseilystä ja muusta. Ja se VKVL, eli tämä Viinin kansainvälinen vaihtoehtoinen laitos, on periaatteessa se on yksi, tuossa kirjassa on osio, jossa keskitytään siihen laitokseen ja näihin oppilaisiin ja sitten oppilaiden elämään myöhemmin, niin siinä on se jännä ristiriita, että kun siellä yritetään opettaa näitä lapsia elämään mahdollisimman yksinkertaisesti ja selkeää elämää ja, ajattelemaan selkeästi ja niin edespäin, niin sitten kun tässä kirjassa näytetään, mitä näille hahmoille on tapahtuu tulevaisuudessa, niin suurin osa niistä hahmoista on ihan täysin sekaisin siinä tuloksena. Että se ei ole onnistunut se opiston, pedagoginen filosofia. se on tavallaan aika lailla antiteesi niin nykyajan ajattelua, tapaava niin niin ajattelutavalle, että kun nykyään ajatellaan paljon, että seksuaalisuus on vaikka sosiaalinen konstruktio tai, tai niin kuin, ä, ei ole miehiä eikä naisia ja sitten kaikkea, kaikkea tuommoista, niin tuossa on niin siinä koulussa on aika lailla päinvastoin, ajatellaan kaikkia ja ei ole mitään patriarkaattia ja hierarkiat on tärkeitä mutta semmoista. Mä oon ihan ihmeissään, että ketkään niin woke-ihmiset ei ole hyökännyt mun kimppuun, jos ne on lukenut sitä, yhtään niitä pätkiä siitä koska se on aika raivokasta kammaa se, mun mielestä. Mä en lukenut siitä tai tulkinut sitä sille, että sä kaipaisit jotain, jotain somelakkoa tai, tai että tämä opisto olisi vertauskuva siihen, että pois kaikki tommonen ja keskityttäisiin rajaamaan ja ymmärtämään jollain tavalla pelkistetysti elämää. En ymmärtänyt niin, mutta siis jännällä tavalla se on kuitenkin ajassa jos hypätään ihan kokonaan toiseen maahan. Afganistanissa on hyvä ja paha ministeriö. Niin tavallaan tuli mieleen tuosta opistosta se Afganistanin ministeriö, joka pyrkii siis edesauttamaan hyvää ja karsimaan kaiken pahan pois maailmasta. Tai siis on oikeasti tämmöinen siellä? On siellä, siellä on sellainen ministeri, oikein. Okei, okay. <laughs> jännä. Kannattaa tulla keraavalle. <laughs> no joo, tuota, identiteetistä vielä. Sä kirjoitat... Kutkuttavasti, että ei se, että teeskentelee olevansa joku toinen, vaan että teeskentelee olevansa oma itsensä. Tämä herätti mulla kellot soimaan. Tämä on mun aika jännästi sanottu, siis, että minäkin teeskentelen, että mä olisin oma itseni. Mitä sä tarkoitat tällä lauseella oikein? Mm. No, tuo on aika monimutkainen lause mä ymmärrän sen paremmin mun päässä kuin silloin, kun mä yritän selittää sitä ääneen, mutta siis tavallaan kyllä mä voin teeskennellä olevani niin autenttinen. Esimerkiksi voi sanoa vaikka, otetaan taas sosiaalinen media esimerkki, että, että, on, nyt muotia on se, että, että ei käytetä mitään filtreitä ja olla mahdollisimman autenttisia. Mutta siinäkin taustalla on kuitenkin se, että katsokaa kuinka autenttinen minä olen ja katsokaa kuinka niin kun, Rehellinen minä olen tässä, jolloin siinä tavallaan on taustalla kuitenkin lopulta se halu todistaa ihmisille, että on autenttinen. Ja, sille. ja sitten silloin onko se lopulta autenttista vai onko se vain sitä, että sä et, niin kuin esität autenttista saadaksesi vaikka tykkäyksiä jossakin. Tai niin kuin. Ja siis taustalla on niin kuin, halu saada jotain ja se niin kuin, vaikuttaa niin aitouden esittämiseltä. Ja sitten joskus, jos on tosi rehellinen esimerkiksi, niin onko se rehellisyyttä varsinaisesti vai onko se vain sitä, että tai mulla on niin vaikea, öö, mä yritän nyt jotenkin siirtyä pois tästä lausista, niin kuin mä saan jonkun toispuolisen halvauksen, koska tää on niin vaikea, vaikea selittää. Joo, mennään eteenpäin, mutta kyllä nyt kun sä rupesit vastaamaan siihen, niin mä tunsin pikkasen pistoon mielessäni, koska kaikki ne kuvat, mitä minäkin nettiin laitan, niin kyllähän sillä pintaa kiillottaa, että jos mä laitan pienestä koirasta, niin niin kyllähän se he, hellyttäviä tykkäyksiä kerää aina näin. Ja silloin on vähän semmoista oman teeskentelyn makua mulla sitten. Nyt tämä pisti mulle vähän nyt sordinoa päälle. Sä kirjoitat näistä identiteettivarkauksista, että sulla on semmoinen luku, että 540 000 suomalaista on joutunut viimeisen vuoden aikana identiteettivarkausyrityksen kohteeksi. 45 000 on onnistunut siis, on joutunut uhriksi siis identiteettivarkauksille, niin tämäkin niin säikäyttää tavallaan, että mikä meidän oikea minus on ja mikä on väärä minus, kun toiset jopa pystyvät sen varastamaan. Niin, siis tuo on tota, ihan tosi tutkimus ja ö, esimerkiksi mun, mun oon tota, identiteettivarkauksen kohteeksi joutunut kyllä itsekin, että että on niin kuin kokemusta siitä. Ja se on aika, aika kauhea tilanne, koska siinä pitää niin kuin miettiä, että pitääkö tässä muuttaa kaikki niin kuin sosiaaliturvatunnukset, ja nimet ja helkutti joka asia. Että se on niin kuin tosi, tosi kamala juttu kyllä. Joku on niin kuin, siis jostain joku on mun nimellä esimerkiksi tilannut koko ajan Tallinnan niin risteilumatkoja. <laughs> ja mä saan koko ajan niitä viestejä siitäkin, että kiitos, että valitsit Tallinnan risteilyn. ja mä ajattelin, että mitä helvettiä, en ole, ole mitään risteilaa joku nyt on joku risteilyhullu mun nimellä siellä risteilee ympäri. Mä, mä en tiedä, mitä tapahtuu. Kuinka paljon sinuutta, sinun omaa niin Identiteettiä voidaan lukea ulos tästä kirjasta. Tämä on aina sillä tavalla hankala tavallaan, kysymys kirjailijalle, koska kirjailija kirjoittaa teokseensa sellaisia mielipiteitä, jotka ei missään tapauksessa ole tekijän omia, vaan ne on niiden hahmojen mielipiteitä. Täälläkin on muutamalla sellaisia aika koviakin mielipiteitä, niin ei kai täältä ulos lueta sinua. No ei, mutta ne on, ne on niin aina. Sellaisia kovia mielipiteitä, mitkä on mun mielestä kovia mielipiteitä tai että mitkä mu asiat on mun mielestä vastenmielisiä tai mitä mä pidän niinku kauheana tapana ajatella, niin kyllä se tavallaan niinku itsestä lähtee aina. Että jollekin toiselle joku asia voisi olla... Tuossa on tämä hahmo Samuel Klassik, joka on päähenkilön isä ja se on tosi, tosi kamala ihminen. Ja... Mä laitoin sen suuhun sellaisia asioita, mitä mä pidän itse tosi kauheana. Mutta joku toinen ihminen, jos olisi kirjoittanut samanlaisia hahmoja, niin se olisi laittanut eri kauheuksia, koska ihmisten mielikuvat siitä, mikä on kauheita, on eri, erilaisia. Joten siinä mielessä ne on, siinä on kuitenkin minua, koska ne on niin mun, mun näkemyksiä kauheudesta. Että kyllähän siinä aina, aina, ja sitten jokainen sana, jokainen lause on mun päättämä, ne tulee mun niin aivoista totta kai sitten kustannustoimittaja tulee siihen väliin sekoille aina jossain välissä, mutta yleensä on niinku osaksi omia. Ja kyllä kustannustoimittajahan ei kirjoita uudestaan mitään lauseita, vaan sanoo, että tämä on ihan kamalaa poista tämä, tai että, että tähän voisi laittaa jotakin, että ei se sillä olla niin lausetasolla muuta mitään, koska ainakaan muun kustannustoimittaja ei tee niin. Ää, aukasepas vähän meille tätä aikakäsitystä, kun sä kirjoitat, että olemme Keskellä jatkuvaa samanaikaisuutta, rinnastuksia, läheisyyden ja etäisyyden välistä suhdetta, rinnas, rinnakkaisuuksia ja hajallaan olemista. Olemme hetkessä, uskon, että kokemuksemme maailmasta ei ole enää ajassa siirtymistä, vaan pikemminkin oleilua verkossa, joka yhdistää pisteitä toisiinsa, muodostaa jatkuvasti uusia leikkauskohtia. Tähän on varmaan kirjan kannentekijä napannut kiinni. Ja se on aina hienoa, kun sä luet, luet, noita tekstipätkiä, koska mä vaikutan jotenkin paljon älykkäämmältä mitä, kuin mitä mä sitten on, kun mä avaan mun suuni. Mutta Kyllä tota... sä oot nää kirjoittanut. Niin, totta. Joo, mä on siis, silloin kun mä kirjoitin tätä kirjaa, niin mä tutkin hirveästi erilaisia asioita. Mä oli, tutkin presentismin käsite, käsitystä esimerkiksi, joka nyt viittasi just tuohon Mulla on vaan sellainen huono taipumus, että kun mä tutkin niin paljon ja näen niin paljon vaivaa ja on erilaisia viittauksia mun kirjat täynnä ja tietynlaisia pikkuvinkkejä ja niin salaisuuksia ja kaikenlaista muuta, niin sitten mä yleensä, kun mä oon tonkin kirjan saanut valmiiksi, mä nyt kirjoitan sitä hiton <laughs> lastenkirjaa nyt tällä hetkellä, niin tota, mä en enää muista kaikkia niin pikkujuttuja, mitä tuolla on. Että mulla pitäisi olla nyt mun muistiinpanokirjat täällä mukana, että mä voisin katsoa, että mitä mä kaikilla tuolla tarkoitan, joten multa ei saa kauhean selkeitä vastauksia tulos, joten tota... no, sulla on varmaan ajatus tosiaan jo uudessa ja, ja tuota, tästä on jonkin verran aikaa, kun oot tämän tehnyt. Mutta käydään pari sellaista ää, ja juonellista tavallaan juonellista juttua läpi. Tässä tehdään elokuvaa, Suomen elokuvahistorian kalleinta elokuvaa, niin sekin on taidemuoto, joka on siis fiktiivinen. Se ei pyriikään siihen, että se kuvaisi niin sanotusti realistisesti jotain henkilöä, vaan se on fiktiivinen elokuva. Mistä tämä elokuvan tekeminen tuli ikään kuin jänteväksi juoneksi tänne? Niin, mutta tässähän siis pyritään tekemään nimenomaan rehellinen elokuva. Niin, 360 asteen kuvaa ihmisestä kyllä, Joo. kyllä, mutta siis ne on kuitenkin siis fiktiivisiä eikä ihan dokumentaarisia. Vai onko ymmärtänyt öö, ne jossain määrin väärin? No siinä puhutaan aika paljon siitä, että missä, missä vaiheessa elokuva... Missä, jos pyritään tekemään mahdollisimman reaali, niin todellinen elokuva, niin missä se menee se niin raja, että se on, niin kuin, ei ole dokumentti enää, vaan se on elokuva. Elokuvahassahan täytyy olla käsikirjoitus, mutta tässä pyritään tekemään käsikirjoittamaton elämä. Siinä on joku lain... Itse asiassa olla kirjan takakannessa, niin... Öö, mitä siellä nyt lukeekaan tuolla? No tässä on tietenkin Tokeravan kaupunginkirjaston ISBN-koodi tuossa päällä, niin mä ei tosta, pysty lukemaan tätä kohtaa. <laughs> uh, Tuosta Ai sielläkö se on? Joo. Käsikirjoittamattoman elämän salaisen symmetrian halusi tavoittaa. Mutta tähän on kuitenkin käsikirjoitettu nämä Käsikirjoitettu ja suunniteltu elämä, jonka... Joka on ohjailtu ja jonka lopputuleman saattoi jotenkin ennakoida, sillä jokainen prosessi sisältää oman lopputulemansa. Niin tuota, se on kuitenkin taidemuoto, että et se niin kun taas pohtii tätä identiteettiä, että mikä mm -hmm. se on se identiteetti, jota siinä pyritään kuvaamaan. Joo, kyllä. Ja siis tuo on hyvä esimerkki siitä, että Tota, mulla pitäisi olla mun muistiinpano täällä mukana, koska esimerkiksi mä olin jo unohtanut tuo elokuva tässä koko kirjassa. Ja se on ihan hiton tärkeässä osassa tuossa vielä. En mä muistanut ollenkaan. mutta siis, niin, joo, tuossa siis tehdään elokuvaa tuosta päähenkilöstä, sen päähenkilön itse tietämättä sitä. Ja se on tosi tärkeä osa tässä, osa tätä kirjaa ja sitä elokuvaa tekee semmoinen alkoholisoitunut entinen mainosten tekijä, joka on tehnyt semmoisia niinku tosi kummallisia mainoksia muun muassa semmoisen myslimainoksen, joka aiheutti ihmisille paineaisia ja sitten, sitten tota, öö, muutaman dokumentin. Siellä oli joku semmoinen dokumentti kuin vittumaisia akrobaatteja, jossa erilaiset pers erilaisista persoonallisuushäiriöistä kärsivät akrobaatit kokoontuu semmoiseen jakutsiin niin vittuilemaan toisillensa. ja, ja sitten, sitten, siinä on Raittius Roibos-niminen dokumentti, jossa on tota, en, al, entiset alkoholistit kokoontuu juomaan rooibos mutta niitä tietämättä siihen rooibos on sekoitettu viinaa ja sitten ne alkaa tota, humaltua siinä. Sitten sitä pidetään kauhean moraalittomana sitä sen, sen dokumenttia, koska se nyt saattaa nämä alkoholistit uudestaan taas niin al, alkoholin alaisuuteen. Tota, siis Kaikkialla on tosi sekavaa se on tehnyt. Ja, sitten, niin, ja sitten se on tehnyt sen tota, mainoksen siitä... Dildosta, joka ei tyydytä ollenkaan, tai siis jonka pointti on se, että nainen alkaisi arvostaa sen tota, velttomunaista miestä enemmän kuin se dildo se, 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 on niin epätyydyttävä. Ja, ja sitten tämä henkilö siis alkaa tekemään elokuvaa tästä päähenkilöstä. Ja, ja se asuu, asuu isossa kartanossa, jossa sillä on hirveästi apulaisia, jotka niinku tavallaan on mukana siinä projektissa. Ja kukaan ei oikein tiedä, niinku mitä tehdään ja mi mitä tapahtuu ja kuka tekee mitäkin. Ja se on tosi niinku sekavaa ja siinä tavallaan se on metaforaa myös niinku elämälle osittain se kartanon toiminta siinä, että siellä on ihmiset, jotka on niinku sille, ne ei tiedä yhtään, mitä ne tekee. Että, että joku vaan niinku paistaa jotain pataatteja uunissa ja sitten joku... Niinku siellä on se yksi papuukaija, jonka, joka, jonka nimi oli vissiin melkein. Tai muistut, se, se on jotenkin niin ihan saakeli sekava se koko juttu. Mutta tota, pointti on se, että se, eloku se mm, välillä tuo kerronta siirtyy tavallaan siihen, että ei tiedä, että milloin tässä nyt puhutaan elokuvan näkökulmasta vai milloin puhutaan niin oikeasta näkökulmasta. Koska siinä saattaa yhtäkkiä tulla niin semmoinen tekstipätkä, että ja nyt musiikki häipyy ja kuva siirtyy seuraavaan kohtaan. Ja se on silleen niin tosi, jännä, kerronallinen kikka, joka nyt näin sanottuna kuulosti hirveän sekavalta, mutta se on... Se on... Ei, mutta siis, tota mä hain lähinnä, että siinä niin kuin lukija joutuu miettimään hetken, että mitä tämä, onko tämä niin sanottua todellisuutta, vaikka kaikki on kuviteltua, vai onko tämä niin kuin nyt jotain ihan muuta. Kaikkihan siinä on kuviteltua tietenkin. Otetaan vähän vakavampi puoli. Katariina Sienalaisten uskolahto. Lahko, mitä se tekee tässä? Mitä se tekikään? ne, ne tota, niillä on vähän samanlainen tavoite kuin sitä VKVL-opistolla, eli ne pyrkii sellaisen niin mahdollisimman yksinkertaiseen. Niillä on unelmana semmoinen täydellinen keskittyneisyyden tila, ja sitten niiden semmoinen guru on tällainen henkilö kuin Eeli Torx Swift, joka harjoitti, pienenä lapsena semmoisia niin en muista miksi, semmoisia erilaisia taitoja. Esimerkiksi sitä, että hän niin kuin oli omassa huoneessaan lapsena ja pyrki kääntymään mahdollisimman hitaasti. Ja niin kauan, että siinä kesti siinä kääntymisessä lopulta joku kuusi tuntia tai jotain semmoista. Ja sitten se pyrki esimerkiksi niin kuin, öö, liukastelemaan hallitusti sillä tavalla, että se, ei niin kuin, se harjoitteli tämmöistä hallittua liukastelua. Ja siitä tulee nyt näiden Katarina Sienlaisten lahkon guru, ja ne päättää hyökätä, tähän terrori-iskun tuonne VKVL-opistoon. Se terrori, terrori seurauksena päähenkilö Henry Classic äh, ajautuu koomaan ja sitten sen kooman aikana sitten tää yksi henkilö saa sen idea, että aletaan tekemään tästä henkilöstä elokuvaa ja et muista miten se tapahtui se sitten, että miten se niin toteutui se homma. Äh, mä en varmasti paljon paremmin ka kaiken. Mutta mut siis tämähän on oikea hahmo tämä Katariina Sienalainen, että se oli niin 1300-luvulla elänyt Katariina, joka niin kun Ilmoitti, että hän saakin Kristukselta viestejä maan päälle ja häntä palvotti ihan oikein. Ja sitten tosiaan niin tästä tuli niinku semmoinen uskonlahko. Kai sellainen oikeasti on ollut olemassa siis niin, no, si lahkona. Niin kyllähän se on niinku, jo asema saanut ja muuta, mutta siis tuo sienalainen tuli tuohon siis hahmona. Mä en ole sille mi mikään niinku kristinuskon tuntia muuten, mutta, mutta siis mä kiinnostuin Katarina sienlaista, kun se oli, oli tämmöinen niin sanottu, kärsi tämmöistä anoreksia, Mirabiliksestä, mira joka on semmoinen ilmiö, että tavallaan joskus 1200- 1300-luvulla oli tämmöisiä nunnia, tai ne oli yleensä naisia aina, jotka näivetti oman ruumiinsa, siis lopetti syömisen, nukkui mahdollisimman epämukavasti, pukeutui niin kuin rääsyihin, niin kuin tavallaan, että ne kuoletti oman kehonsa, jotta, koska keho on tavallaan synnin ja kaiken tämmöisen niin pahan temppeli, jotta ne on vastaanottavaisempia pyhälle opetukselle ja Kristukselle. Ja Katarina Sienalainen kuoli 32-vuotiaana tai 31-vuotiaana uupumukseen, tai oikeastaan paremmin sanottuna varmaan niin nälkään suoraan sanottuna. Ja sitten tämä Katarina Sienalaisen itsensä näivettäminen sitten symboloi näiden sienalaisten, eli tämän terroristilahkon sitten ideologiaa, että ne näivettää itsensä kaikista häiriötekijöistä ja sitten ne päättää hyökätä sinne VKVLään. Mikä on itse asiassa aika outoa, koska siellä VKVL myös pyritään näivettämään näitä nuorisoa niin kaikista vaikutteista, joten se selitetään tuossa, että miksi nämä hyökkää tuonne laitokseen, miksi ne ei hyökkää vaikka ennekki, niin teknologiayhtiön tai muualle, mutta sillä oli joku selitys, jota mä en nyt muista. Siis kaikki vastaukset päättyisivät, että mä en muista, mitä tässä tapahtuu. Mutta, mutta toi, tuo, oli... toi tuo ajatus yhtymän, tuohon Laura Linstetin Oneiron kirjaan, siinähän yksi henkilö oli itsensä näivettävä. No mä en ole lukenut sitä. Ja. Ah, jaa. Mä ajattelin, että tässä on joku etiäinen sulle tähän näin. Mä, mä luen tosi vähän nykyromaaneja muutenkin. Joo. Tota, mm, sä pohdit myös julkisuutta, joka sun oman persoonan kautta on tietysti aika olennaista, kun kirjoitat, että julkisuus ajaa ihmisen siihen kavalaan tilaan, että heti kun tämä huomaa julkisen arvonsa alenevan, oman ajankohtaisuutensa olevan vaakalaudalla. Hänestä tulee epätoivoinen ja hän kokee olevansa ihmisenä epäonnistunut. Hänestä tulee onneton eikä hän enää tiedä, kuka oikein on. No, sun julkisuusarvo ei ole alentunut, mutta tuota... No on se I... vähän, koska Seiska haluaa tehdä yhteistyötä <tos> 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 so, <tos> Mä Jos Jos nyt ajatellaan nykyaikaa, niin eikös tämä Seiska ala, ala ollakin sitä julkisuuden huippu? paikkaa sitten. En, mä, en mä halua. No joo, mutta tuota, kuitenkin sä siellä täällä pohdit julkisuutta tässä. Mm -hmm. Joo, se on yksi, se on yksi niinku, se on aika tärkeä osa niinku myös identiteettipohdintaa. Että jos on julkisuudessa ja on mediapersoona ja on niinku, niin, niin kyllä siinähän on tavallaan toinen minä tulee silloin, siitä tulee ihmiset lukee susta juttuja leheesti, lukee niin blogeissa susta tehtyjä juttuja, näkee sut televisiossa ja muodostaa omia mielipiteitä susta. Niin susta tavallaan elää semmoinen toinen versio tuolla ihmisten mielissä ja sitten ne niin julkisuuskuvahan, niin eihän se nyt ole totta koskaan, että <coughs> esimerkiksi kun mulla alkoi tuo oma tv-sarja TV Sivullinen Ylellä, tuliko se Yle Teemalla vai missä se tuli, tulikaan, nyt toinen kausikin on kuvattu, niin silloin kun se tuli se ensimmäinen kausi ulos televisiosta, niin mä sain hirveästi ihmistä viestiä, että, että se et niin kusipää kuin mä luulin. Että niinku, ihmisillä oli niinku mun mediakuvasta sellainen mielikuva, että mä kusipää, että mä kävelen tuolla niin niinku pystyssä kaupungilla koko ajan. Mä olin ihan ihmeessä, mitä helvetti, mistä niin kuva on tullut. Ja tota, sit siinä sarjassa niinku näkyy enemmän, millainen mä oon normaalisti. Eli sellainen tämmöinen ujo, joka tuijottaa joka lähinnä omia kenkiä ja narisee, jos siellä on omituisia, niin tota, sit se muutti ihmisten käsitystä musta. Ja sit mä silloin tavallaan havahdoin siihen ensimmäistä kertaa, vaikka mä oon ollut kymmenen vuotta ja julkisuudessa, että, että, ahaa, ihmisillä siis on musta ihan erilainen kuva kuin mitä mulla on itsestäni. Ja se, on, se on, jännä. Se on, se outo, että mä en ollut sitä aikaisemmin. Joo, ja tähän liittyen sä kirjoitat myös illuusioista, että illuusio on todellisempi kuin se, mitä me kutsumme todellisuudeksi. Tarinat ovat totta, kangastukset ovat totta, harhat ovat totta. Tämä liikkuu sille jännällä tavalla illuusioiden, harhakuvien ja, ja, niin sanotun todellisuuden välillä. Tuntuu hölmöltä sanoa näin, koska koko hommahan on kuviteltua. Ei, ei, voi sanoa, että siinä on joku ns. todellisuutta, eihän voikaan. No, no ei. – Sun ajattelun todellisuutta. Mm. Mutta miten, miten aitoja oikeita nämä termit täällä on, koska täällä on paljon sellaisia termejä, jotka houkuttaa googlaamaan, että onko toi tommonen tieteellinen termi vai ei. Mistä sä oot nämä löytänyt ja miten paljon sä oot niitä itse tarkistanut? – Siis ne on kaikki... Kaikki oikeita termejä. Mun kustannustoimittaja sanoi, että sillä oli noin 300 sanaa, joita hän ei tiennyt ennestään. Ja se piti googlata ja katsoa, onko ne oikeita tieteellisiä termejä ja ne oli kaikki oikeita. Öö, siis mulla on vaan hirveän laaja sanavarasto ja mä oon tutkinut aina niin paljon asioita, että mä, mä, niin kuin tiedän, mä voisin prassailla siviystyssä noilla tässä loput 45 minuuttia, mutta en nyt olla siihen, koska tota, ihmiset ei poistuu. Ei meillä ole niin paljon, niin paljon aikaa, voidaan ihan yksin tänne puhumaan, mutta... Ei. Mutta tota, siis, ö, joo, kaikki on ihan, ihan oikeita termejä ja käsitteitä. Mäkin, mäkin googlailin niitä aika tavalla, niitä, koska mä en tiennyt, mitä se tietty termi tarkoitti, niin mulla oli pakko tarkistaa se, että mikä tämä oikein on. Siinä oli esimerkiksi, jos mä oikein muistan, se oli nodus tollens, mitä, mitä se tarkoittaakaan. No sit kun mä googlasin, niin se, sehän piti paikkansa se, millä, millä tavalla sä sitten selitit sitä auki. Joo. Et, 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 näin se on, mutta... ja aika paljon lääketieteellistä sanastoa siellä myös on, johtuen siitä, että mun isä on öö, tota, hoitoalalla töissä ja mä oon isältä saanut semmoisen lääketieteen sanakirjan joskus lahjaksi, joskus lapsena. <laughs> aika masentava lahja kyllä, jos miettii. <laughs> mutta mä siis kiinnostuin siitä, mä luin sitä ja sitten opin sitä kautta paljon lääketieteellistä sanastoa ja sitten niin sieltä tulee paljon myös, tuossa on hirveästi. Niin kun, tota, öö. Niin kuin lääketieteen juttuja, että mm -hmm. skolioottinen puu tai jotain muuta, niin mä tykkään rinnasta lääketieteellistä sanastoa niin kuin vaikka johonkin luontokuvaukseen. Jos puhutaan skolioottisesta puusta, niin silloin se meinaa, että se on vähän niin kuin käyrä. Joo, nämä vertaukset mulle lukijana niin kuin, äh, merkitsee paljon, että, että millä tavalla kirjailija onnistuu vertauksissa, että ihminen oli kuin jotain. Ja mm. mä muistan yhden kohdan, sä käytät, että äh, hänen kulmakarvansa olivat kuin vedestä loikanneet loheet, vai miten se oli se kohta? Mutta tuli heti se mieleen. Se oli, se oli, se oli hyvä vertaus. Mutta nyt mä otan yhden, joka, joka, tämä ei ole itse rakkautta. Puttomainen Miko espadrilloissaan, kermanvalkea valkea ja sileäkasvoinen ja nuo merensiniset gnuun silmät niin, että se oli lähes vastenmielistä. Siis sä, sä tiedät, mikä on putto. Joo. Tiedä. Se ei liity millään tavalla sukunimeen, vaan se on tämä pieni ää, entisajan maalauksissa se enkeli. Niin se pullea enkeli. -enkeli. Mm. Mutta kaikki nämä, mä hämmästyin monta kertaa, kun mä sitten tarkistin, että miten tämä on. Et kaikki nämä niin on aivan oikein. oikein täällä joka kohdassa. Ja on siellä, siis siellä, on myös tuota, tieteellistä termistöä, niin esimerkiksi lintujen magneettiaistista tai jostain tuommoisesta. Ja mun kustannustoimittaja sanoi, että mä en tajunnut tässä niin yhtään mitään. Niin me hankittiin sitten semmoinen biologi, joka tarkasti, että nämä oli ihan oikein nämä niin käsitteet tässä. Ja ne oli oikein siinä mutta sitten ongelma oli siinä, että mä yhdistin tämän lintujen magneettiaistin ihmisten REM-unen eri vaiheisiin ja kehitin tämmöisen teorian, että ihminen voi REM-unien tietyssä vaiheessa, tiettyjä vaiheita säätelemällä vierailla toisten ihmisten unissa. Ja tässä yksi ihminen on semmoisessa delirium-unessa ja päätyy siinä unessa siihen aikaan, jolloin Walt Disney teki ryhmänsä kanssa tätä Bambi-elokuvaa. Ja sitten sitä henkilön uneen tulee toinen henkilö, joka näkee samaa unta ja ne kohtaa siellä ja sitä selitetään tällä lintujen magneettiaistijutulla, jutulla. Tämä menee niin ihan yli hilseen nyt kaikilta, mutta sitten siinä kuvaillaan sitä, kun ne tekee sitä Bambi-elokuvaa ja mä katoin dokumentin. Bambi-elokuvan tekemisestä. Eli kaikki puheenvuorot siinä on ihan oikein, mutta Walt Disneyn suuhun on laittanut pelkästään niin Hitlerin puheita. Et se on niin jotenkin ihan sehannut ja se, tota, niin kuin, se, on semmoinen täys natsi siinä, siinä, kohtauksessa. Et ne muut on niinku vaan lähinnä huolissaan siitä Walt Disneystä. Ja sitten nämä kaksi tyyppiä, jotka on unessa siellä paikalla, niin on koko ajan sitä, että miten täältä pääsee pois ja mitä täällä tapahtuu. Ja se on tommoinen, tommoinen niin A, mm, hauska kohtaus kirjasta. Voisikohan tuosta kirjasta ja sun puheista päätellä, että sä pidät maailmaa aika hulluna paikkana? No, no, joo, no siis kyllä, kyllä mä oon, mä sille aika, aika niin lapsen tasolla, että mun mielestä kaikki on vähän outoa ja jännää edelleenkin. Mikä on mun mielestä tärkeää kirjailijalle, että, että ei mulle mikään ole sille itsestään selvää ja kaikki on musta vähän mielenkiintoista. monesti jos mä istun vaikka kahvilassa yksin, ja, jonka, ja, sitten ympärillä on puheen sorina. Niin mä aina mietin, että mistä niin ihmiset puhuu. Mistä, mistä, kaikki puhuu koko ajan noin paljon? Jos, jos, jos mä oon kahvilassa ja joku tulee siihen mun eteen, niin ei mulla ole mitään sanottavaa koskaan. Mä, tiedän, mä en, osaa puhua ihmisille. Että yleensä kun mä puhun, niin noin tämmöisessä että että mä pystyisin puhumaan ainoastaan silloin, jos kaikki ihmiset vaan haastattelisivat mä koko ajan. Mä yleensä niin mä kykenen normaalin kanssakäymiseen. mutta kai mulla on joku hätänä siinä. Mutta tuota, ää mun mielestä maailma on sitten kiehtova paikka ja sitten mä tutkin sitä, näen sitä niin kuin niin kuin laps, lapsen tasolla melkein myös ja se on aika rikastuttavaa, koska jos mun mielestä kaikki päivän selvää silleen, että okei, okay, okei, okay, no tuo ihan selvä juttu, mitä sitten? Niin sitten mä, niin kuin, mä, en olisi niin innoissaan, mä en tekisi niin paljon, mä en tekisi tuommoisia kaupallisesti itsemurhapituisia kirjoja, jotka on täynnä niin kuin ihmetystä ja tutkimuksia eri aiheista, vaan Tota, mä, kirjoittaisin lyhyempiä kirjoja, jotka olisivat paljon yksinkertaisempia, varmaan myös vähän enemmän. Toi oli mielenkiintoista, toi kaiken ihmettely. Otetaan vielä pari seikkaa tähän loppuun. Tuota, sä et sääli edes itseäsi tässä kirjassa, sä ruoskit Mikin Liukkosta siitä, että se ei ymmärrä Wittgensteinista juuri mitään. Mutta täällä on Wittgenstein muutos, muunnos. Kaikki, mikä on sanallistettavissa, on sanallistettavissa selkeästi tai ei ollenkaan. Tämähän on käänteinen Wittgensteinin sanominen, kun Wittgenstein sanoo, että se mistä ei voida puhua, siitä on vaiettava. Joo, kyllä. Ja joo. Sitten, sitten täällä on Kirkekoodin tuota viittaus, elämä ymmärretään taaksepäin, mutta se on elettävä eteenpäin. Siinäkin tulee jänniä ajatuksia tämän kirjan aikakäsitykselle, mm -hmm. että miten se menee tässä. Mm -hmm. Joo, siinä itseään ruoskitaan kyllä myös. Ja, no mähän itse asiassa kuolen tuossa kirjassa myös, siis jossa ei pyöräpumppu onnettomuudessa. Mä en muista, miten se meni, mutta <laughs> oli se oli hauska. Oli, jo huvittavaa haukkoa itseä kyllä. Taiteen tekemisestä sä kirjoitat aika lailla ankarasti, että tuota, sä ää, jossain kohdassa kirjoitat, että taiteilijat ajautuu tekemään taidetta sen takia, että ne on laiskoja. Niin, että se on suuntautunutta laiskuutta. Niin, no. aika, aika, kovaa kritiikkiä. Niin mm -hmm. Mutta sitten toisaalta sä vaadit itseltäsi taiteilijana hyvin paljon suurta tarkkuutta ja työtä, työtä ja uurastusta. Niin, no eihän mä tota mieltä oikeasti ole, mutta se on yksi... Niin, on mun... yksi henki. Niin, niin että se on yksi niinku vastakkainen näkemys, tai edustaa itselleni vastakkaista näkemystä taiteesta. Mutta sen sanoo just tämä alkoholisoitunut elokuvaohjaaja, joka on aika uupunut muutenkin. Niin. Mut se, on, se, se, on aika pitkä, pitkä, juttu oikeastaan siitä, mitä taiteen tekeminen on. Ja on siinä kohtia, jotka mä voin kyllä allekirjoittaa, mutta en mä nyt sanoisi, että mä varsinaisesti kauhean laiska on. Siis kirjoittajana ainakaan. No on nyt yksi todiste, että ei nyt laiska ihminen voisi tuollaista tehdä. Mutta on mä fleekmaattinen kyllä, mutta se on eri asia. Mutta sähän teit tämän niin kuin todella nopeasti, että mm. tää on vaatinut pitkiä työpäiviä, mutta ajallisesti, missä, montako ku kuukautta siinä meni? 18 kuukautta, aika lailla. Se korona-aika meni, tai se pahin aika meni silleen, että moni olin kotona ja kirjoitin koko ajan. Ja sitten kun mä tulin ulos ensimmäistä kertaa, niin sitten laitettiin jo koronapiikkiä olkapäähän saman tien. Ja mä olin ihan, että mitä hemmettiä tapahtuu. Ja sitten tota, uh, sen jälkeen nyt mä on, annan haastatteluita ja yritän muistella, että mitä oikein on tapahtunut. Yksi lause mä poimin vielä tänne ylös, että siellä yksi henkilö pohtii sanaa pessimismia, niin vaikea uskoa, että sä itse olisit sanapessimisti, kun katsoo tuota kirjan paksuutta. Joo, ja me ollaan tehty joku kolme haastattelua jo yhdessä, tai siis sä oot mua jo kolme kertaa, ja sä oot aina ottanut tuon kohaan esille. Ja, ja, mun täytyy myöntää, että mä en edelleenkään niin tiedä, että mihin kohtaan sä niin viittaa tuossa. Niin Mulla kätu. ei ole nyt sivumäärää tässä ollenkaan, mutta siis... Tämä henkilö muistaakseni pohti sitä, että voiko sanoilla ylipäätänsä sanoa mitään, että, että, niin kuin, että pystyykö sanoilla kuvaamaan sitä ihmistä 360 astetta vaiko ei. En ole ihan varma, oliko se tuo kohta, mutta ylipäätänsä sitä, että, että saako ihmisestä kuvaa sanallistamalla hänet. Niin just, joo, joo. Kyllä, en mä silleen sanapessimisti ole, mutta kyllä mä niin kuin epäilen. No, esimerkiksi tämä. Mun vastaukset on hyvä esimerkki sanaa pessimismistä siinä mielessä, että ei mun vastaukset varmaan kauheasti niin antanut kuvaa kellekään mistään tässä kirjassa olevasta asiasta. Musta tuntee, mä en tiedä onko se totta, mutta niin kuin, äh, to, ähm, joskus on, kun, kun ihminen yrittää selittää jotakin asiaa jollekin toiselle niin, tai vaikka jotakin kokemusta, minkä hän on kokenut, niin eihän se kokemus ikinä välity toiselle samalla tavalla kuin miten sä oot sen kokenut, se toinen ihminen ei ole ollut siinä paikalla, eikä sillä ole sun aivoja eikä se ole ylipäänsä sinä, niin joten se kokemus on aina vähän väljähtänyt, kun se menee toisen ihmisen kautta toiselle ihmiselle, joten siinä mielessä tuo sanapessimismi on mulla tärkeä aihe, mutta kyllähän mä tottakai sanojen sanoihin voimaan ja sanoihin luotena. Itse asiassa nykyaikana sanat ja kirjat on, niillä on enemmän merkitystä kuin koskaan ennen, koska nykyään on, ollaan tosi tarkkoja siitä, mitä voi sanoa tai miten voidaan sanoa asioita ja mistä voidaan puhua ja millä termeillä ja sen takia tavallaan musta tuntuu, että sanat on nykyään niin kuin ladattuja aseita melkein, että kirjat, on, kirjat voi olla aika vaarallisiakin periaatteessa. Hyvä. Kiitoksia, Miki Liukkonen. Ö, onko teillä syntynyt joitakin kysymyksiä? Mä rohkaisen lukemaan. Se on nautittava elämys, kun ajautuu tämän kirjan maailmaan. Tuosta hyllystä puuttuu yksi mun teos. Mikäs niistä puuttuu? Sitä puuttuu Elisa Petron Ja itse asiassa raivohistoria. Ei ole, paikan, ei ole paikan päällä ollut kirjastossa silloin. Mm. Tämä on niin hirveätä istua täällä iljaisuudessa. Voinko vaan lähteä pois? Niin, mutta kirja on sen verran paksu, että tuskin olette vielä ehtineet lukemaan sitä. Hyvä. Kiitoksia. Me lopettelemme tällä kertaa. Mä toivotan hyvää joulua ja toivottavasti vuoden vaihteen jälkeen sitten olemme takaisin täällä tammikuussa ja vaikkapa sitten koronapassin kanssa. Kiitoksia. Kiitos.